Moikka vaan kaikille ja tervetuloa jälleen uuden Camp Harjula-jakson pariin. Mä olen täällä kauniilla Kangasniemellä ja seuraavaksi lähden tutustumaan Lammin ovitehtaaseen. Ja pääsen vähän suunnittelemaan myöskin meidän tulevaa kodin pääovea. Eiköhän lähdetä. Tulkaa mukaan. Morjesta. Hei, kiva tulla tänne ovitehtaalle Kangasniemelle. Kiitos, että sain tulla. Tervetuloa. Hei, lähdetäänkö suunnittelemaan kohta meidän pääovea? Niin kerrotko Elsi, että mitä kannattaisi nyt aluksi ottaa huomioon? Pääoven suunnittelussa niin pitää ensimmäisenä selvittää, että minkälaiseen käyttötarkoitukseen se tulee. Nyt jos kysymyksessä on pääovi, me tiedetään, että yleensä siitä tullaan lukittuun taloon. Eli se jo määrittää, minkälaisia tarpeita ovelle tarvitaan. Mutta sitten ruvetaan miettimään värejä, oven mallia, kätisyys, karmisyvyydet, oven mitoitus, kaiken kaikkiaan. Kaikki ne mietitään valmiiksi. Niin ja vähän sitä luukkia tietysti ja että miltä halutaan, että se oman kodin käyntikortti oikein näyttää. Nimenomaan sitä, mikä sopii siihen omaan kotiin, niin se on kaikkein tärkeintä. No mistä kannattaisi nyt lähteä liikkeelle? Onko jotain helpotusta? Menemme www.ovistudio.fi-sivustolle, jossa meidän malleja on helppo vertailla ja niissä voi muuttaa väriä. Niistä alkaa tulla hyviä ideoita. Meidän kannattaa aloittaa sieltä. Ovistudio on täällä nyt päällä ja nyt mulla olisi toiveena, että se olisi tosiaan valkoinen se ovi. Ja no, siinä olisi ikkunoita, niin minkälaisia vaihtoehtoja täältä löytyy? Minkälaisia? Onko se yhtenäinen ikkuna vai onko siinä useampi valoaukko? No, mielellään useampi, vaikka vaakatasossa. Vaakatasossa? Joo. Voitaisiin täältä katsoa vaikka tämmöinen ovi. Voi, toi näyttää hyvältä. Jossa on 4 vaakatasossa olevaa. Joo. Ja sen jälkeen löytyy myös vaihtoehtoja, jossa on pienempiä lasiaukkoja. No noi on kyllä kivoja kans. Mutta jotenkin toi linjakkuus, koska meillähän on vähän erikoiskorkea se ovi, niin joo, mä koen, että semmoinen leveä ikkuna, just tällainen, niin tekisi vähän leveyttä sille ovelle myös. Jotenkin istuisi ehkä hyvin tämä. Toivottaisiin kotiimme sitä lasia, joka olisi sileä, mistä ei niin hyvin näe kuitenkaan läpi, mutta valo tulvii sisään, niin onko siihen vaihtoehto? Siihen löytyy tämmöinen opaalipintainen lasi. Eli joo. Se on niin samantyyppinen ominaisuudeltaan, että läpinäkyvyys ei ole samanlainen kuin kirkkaassa lasissa ja se on ihan tasainempi. Tässä näkyy meidän kaksi yleisintä, voisi sanoa, että perusmallia, eli lämpörakenteinen ulko-oven rakenne ja sitten kehärakenteinen terassin ja parvekkeen ovi, joka on alumiiniverhottu. Tämä on nykypäivänä hyvin yleinen, koska ikkunat yleensä on alumiiniverhottu ja silloin vieressä oleva ovi sopii sen ikkunan kanssa samaan rakenteeseen. Kehärakenteinen ovi valmistetaan kotimaisesta puusta. Sen rakenne, julkisivupuoli, näkyvä puoli, kaikki sormi jatkettuna oksattomaksi ja sen jälkeen se liimataan lamelleista, että me saavutetaan erittäin tukeva runkorakenne. Ja se takaa sen, että meidän ovien kehän ristimitta ei tule heittämään koko sen elinkaaren aikana. Vastaavasti pyritään käyttämään kotimaisia materiaaleja. Kynnys on kotimaista koivua, saranat on suomalaisen valmistajan tekemiä ja lasi on jalostettu Suomessa. Ja alumiini samalla tavalla jalostettu Suomessa. Raaka-aineenahan lasia ja alumiinia ei Suomesta saada. Joo. Lämpörakenteisessa ovessa tässä näkyy meidän plusrakenne, joka on 90 milliä vahva. Siinä on polystyreeni eriste ja kaksinkertainen runkorakenne, jolla taataan, että tuo ristimitta ja muu pysyy varmasti tuotani kunnossa. Lammin ovissa niin me asennetaan aina valmiiksi tämä jaalidorman, eli asiakkaalle se on erittäin yksinkertaista. Se mikä pitää huomioida niin on, että me emme laita tätä käyttökuntoon, eli asiakkaan tulee asentaa paristot ja sen jälkeen antaa aina ne käyttökoodit, jotka on asiakkaan hyvä säilyttää omana tietonaan. Eli se varsinainen ohjelmointi ja käyttöönotto tapahtuu asiakkaalla, mutta mekaaninen kaikki asennus oveen, kaikki ne karansiirtolevyineen, niin suoritetaan Lammin tehtaan valmiiksi. Jeiliä pystytään käyttämään ulkopuolella olevan numeronäppäimistön avulla. Sen jälkeen sitä voidaan käyttää kulkutunnisteen avulla tai sitten hankkimalla sinne lisäosan, jolla tuo lukko liitetään yhteen rakennuksen langattoman verkon kanssa, niin sitä pystytään ohjaamaan myös kännykän kautta. Lammin ovissa me aina asemannamme tämän lukon niin sanottuun advance-tilaan, jolloin kaikki mahdollisuudet, mitä tuossa lukossa on tarjolla, niin on käytettävissä asiakkaalla.
Kiitos. Me ollaan päästy, Jukka, jo tosi pitkälle tässä meidän pääoven suunnittelussa, mutta nyt kun tänne asti on tullut, niin olisiko mahdollista käydä tuolla ovitehtaan puolella katsomassa, että miten niitä ovia oikein valmistetaan? Ilman muuta. Lähdetään katsomaan. Hyvä. Ensimmäisenä valmistetaan ulko-oven runko. Sen jälkeen se runko koneistetaan oikeisiin mittoihin. Siihen tehdään oikeat lasiaukotukset, uritukset asiakkaan valinnan mukaan. Pintakäsittely seuraavana ja viimeisenä työvaiheena on oven kokoonpano karmin kanssa ja lähetys asiakkaalle. Oliko teille kaksivärisiä ovia? Tämähän on se yksi, mikä pitää ratkaista, että ulkopinnan väri voi olla eri kuin sisäpinnan väri. Aivan! Ja tässähän näkyy tämmöinen viislasiaukkonen, eli tämä on jo hyvin lähellä sitä mallia, mikä teillekin voi tulla. Eli tässä linjalla valmiiksi pintakäsitelty ovilehti ja karmi yhdistetään toisiinsa ensimmäiseksi. Sen jälkeen se menee tuohon linjalle, jossa se eri asemien kautta kulkee tuonne linjan päähän. Varustetaan laseilla, umpiosilla, pinta-alumeineilla. Joo. Siihen laitetaan sälekkaihtimia, pintaheloja, lukkoja ja lopuksi lavataan sitten asiakkaalle menevään pakkaukseen. Ja tässä näkyy sitten valmis ovipakkaus, joka on itse asiassa valmiina asiakkaalle lähtemässä. No niin, siinä se näkyykin ja odottaa jo lähetystä, mutta nyt on aika kiittää. Kiitoksia Jukka, että pääsin käymään täällä Kangasniemellä ja tutustumassa Lammin ovitehtaaseen. Huikea juttu. Nyt mä vaan odotan innolla sitä meidän pääovea ja ovia saapuvaksi. Kiitoksia käynnistä. Me pannaan toimeksi ja ovi tulee pian. Kiitos, mahtavaa. Nyt mä lähden tutustumaan, miltä tämä ihana paikkakunta näyttää. Hyvä, kiitoksia. Kiitos, hei, hei. Moi moi. Tällaista tällä erää. Kiitos jälleen sun seurasta. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi.